Moro! Tänään Asunnot Live ajankohtaisohjelmassa me tutustutaan loft-asuntoon vanhassa radiotehtaassa. Miten radiotehdas, vakoojatarinat ja asuminen sointuu yhteen 2000-luvun Pitäjänmäessä? Lähden mukaan katsomaan. Todella erikoinen loft-asunto. Mennään katsomaan, millainen asunto on kyseessä. Oletko lukenut asunnon myyntiesitteestä, että tila on avara? Mielestäni avara-sana pitäisi standardoida. Ja tässä on sanan avara-standard. Keittiösaareke on tämän tilan kruunun jalokivi. Ja sen ympärillä on hieno viettää aikaa isommankin seurueen kanssa. Kylpyhuone on avara ja laaja. Ja täältä löytyy myös korkeutta ja luonnon valoa. Omassa laadukkaassa saunassa on tilaa isommallekin porukalle löydytellä. Erillinen WC. Tätä osaa perheellisenä arvostaa. Ja uskon, että monelle pariskunnallekin erillinen WC on tärkeä. Isommalle porukalle taloyhtiöstä löytyy myös yhteiset saunatilat ylimmästä kerroksesta. Saunan jälkeen kattoterassilla on mukava vaikka grillailla makkaraa. Taloyhtiön yhteisestä saunaosastosta löytyy myös takka ja todella hyvät puitteet viettää isommallakin porukalla saunailtaa. Taloyhtiön kerhotiloista löytyy myös pingispöytä. Itellä tuli ainakin aika nostalgiset fiilikset, kun aikanaan tuli oman taloyhtiön pingispöydällä käytyä faijan kanssa läiskimässä. Nämä taloyhtiön yhteiset tilat ovat varattavissa vaikka syntymäpäiväjuhlia varten. Vieraat voivat myös tarvittaessa yöpyä täällä. Mielestäni todella hyvä etu taloyhtiön asukkaille. Hei, mitä tykkäsit? Olisi kiva, jos käyt kommentoimassa ja ota kanava seurantaan. Lisää asuntoja esittelen Asunnot Live-ohjelmassani. Ota seurantaan markkumutanen.com.